toi käännetään niinku tonne. Mahtaisko se ole siellä? Toi on tuo. Ai. Hanskat kädessä pitää olla. Niin on. Noniin, hyvä. Se saatiin paikalleen kumminkin. Joo. Sen valkoisen puvun lisäksi täytyy olla valkoiset hanskat. Mitä vikaa valkoisessa puvussa? Niin, kun toi Timppa meinaa laittaa ne kromiset terenauhat, niin mä sanoin, että tulee semmonen sutenööriauto, että täytyy valkoinen puku hommata. Pitäisikö meidän laittaa tota... Laittakaa te jotain. Lohsui. Saanko mä olla tuolla sisällä tekemässä? Saat olla. Mä oon Timon firmassa Hersti Autosopissa töissä. Mä teen niinku ruostevauriotöitä ja sit tollasia kolarivauriotöitä. Oikeastaan kaikki niinku samoja hommia, mitä Timo tekee. Niin on joo, mulla työntekijänä ja sit se tietysti jeesaa aina silloin, kun tarvii apukäsiä, niin sit se on auttanut tossa omassa autossa. Kyllä aika hyvältä näyttää. Sä osii kiinni, mitkä on maalattujani. Näyttää valmiimmalta heti. Täytyy sanoa, että positiivisesti yllätti tää Timpan värivalinta. Pelkäsin, että tästä tulee liian oranssi, mutta kyllä se oli kupari, niin kuin se mulle väitti. Se on pitkä harkinnan tulos, kato. 10 vuotta sitä on kerennyt miettimään. Faija ja Timo on niinku ihan nuoresta asti ollut hyviä ystäviä tai kavereita. Ja, no mä oon ollut itse ehkä noin 10-vuotias, kun mä oon ensimmäisen kerran nähnyt tuota buikin. Ja hauska ajatella tavallaan, niinku, että Timo ei ole vanhentunut siitä yhtään, kun mä oon nähnyt tuon auton silloin. Ja sit kun ajattelee itteensä 10 vuotta taaksepäin, niin on ollut ihan nassikka vielä. Meneekö? Mene. Sitten käännetään se tässä niinku... Onko kiinni? No, mä otan täältä. Vähän niinku vauvaa nostelis. Niin. Hyvä. Kiitos. Mulla täytyy katsoa, minkälaisia ruuveja tähän täytyy ottaa. 38 UMC. Mitä on? Tää on vastakappaleita. Oh. Häh? Joo, joo, ei näihin muttele tarvi. Ei ainakaan uudemmissa puikeissa. Ai uudemmissa puolissa. Niin, eli 50-luvulta. Niinossa on se hyvä puoli, että hän on tietysti nuori mies ja valtaosa nuorista tämän hetken nuorisosta, niin ne enempi on mennyt tuonne euroauto, tuning-auto juttuihin. Ja Nino tykkää kuitenkin näistä vanhoista autoista, niin siinä on potentiaalia. Lämmittää vanhan miehen sydäntä, kun hän on tullut näihin piireihin. Buikka on tullut tässä nyt ehkä keskimääräistä mun ikäistä ihmistä enemmän roplattua, että tuolla on tuolla Timpalla semmoinen jonkunnäköinen fiksaatio noihin vanhoihin buikkeihin. Kaiken näköinen tällainen niin kuin vintage ja vanhat jutut on niin kuin aina kiinnostanut mua. Kun sä jonkun vanhan auton, mitä sä alat tekemään, niin sä tavallaan pääsit niin kuin jatkamaan sen auton tarinaa jollakin tapaa, jättämään siihen niin kuin oman jälkeen. Joutui jo 30-luvun syyläri joutui korjauttaa tässä vaiheessa. No se, kun ei nykyään mitään osata tehdä, kun 80 vuotta on vaan vanha. Niin. Mikä ei ole ikuista. Kohta me päästään kaikki käyttämään. Jos joku tekee meidän sähköt. Kukahan ne tekisi? Joo. Timpahan ne joutuu tekemään. Kaikki muuhan luonnistui meiltä paitsi se verho.